Erittäin hyvin se menee. Tässä on Five Nights at... Eiku One Nights at Axus. Ten. Mikä tuo One Nights at Axus? John Deerin tekemä peli. Ihan peak. Voiko kynää liikuttaa? Voi! Kynää voi liikuttaa, holy shit. Nice. Pestään kädet. Oho, ja tässä ei tuu... Tää tuntuu semi niinku balanced. Jos ei Herobrine ei lasketa. Näin meikä pyöritteli taka- ja etuportilla aina kyniä. Just näin. Heilutteli kättä ja sit pyöriteltiin kynää. Ei... Ota se... Noniin. Pesitkö kädet? En pessy käsiä. Fuck. Se Diinan kuution nenää pystyy painaa. Tää on peak. Tää on peak. Kui saasta Besservisseri. Vissi, että sä oikein. Muuten mä vaadin, että top 5 finistä kun painaa, niin tapahtuu jotain. Mä vaadin. Oh fuck. Bet. Nice. Niin mä en oo pyöritellyt kynää yhtä. No ei mulla oikeastaan mitään kiirettäkään oo. Rasmuska ei tullu hetken tai karke. Meikään vaan niinku tullu. Siis tässä peli. Hei kato bugi. Kynä voi mennä tämän läpi. Bugi. Tää on kyllä erittäin kiinnostava video. Siis älä nyt, tää on oikeesti peak. Vastis, tää on peak. Äijä. Tää on aivan peak. En oo ikinä pelannut mitään parempaa. RDR2 ei lyö mitään vertuja tähän peliin. Mistä tätä pääsee pelaa? Kirjoitat One Night at Axus ja itch.io, niin pitäis löytyä. Fuck. Siis meikähän vetää tän pelin läpi kohta. Mä oikeesti vedän tän pelin ehkä läpi. Ei fuck, Garge on muuten tulossa. Oh shit. Oh fuck. Eiku mä sain että Garge vei mun juusta. Eiku kuuma muija hyppää ruudusta ime. Joo! Voiko please olla tommonen lisäys? Please. Saako oikeesti? Se ois peak. Ainakin meikän mielestä. Ja se ei ollut siis minun idea, tuli chatista se idea. Älkää siis oikeesti tehkö. Niin. Älkää oikeesti. Fucking Besserwisser ja Garge tulee samaan aikaan. Angel G ei oo tullut kertaakaan oikein. Näittekö heti kun sanoin niin tuli? What the fuck? Hei mä vedän tän peli oikeesti ehkä läpi. You beat the video game, you defeated the... Kerava, the evil beings, wait for it. Sergio on mun isä. Haluan vaan top 5 fini lisää ja you are my... Vastis tämmönen upload, kyllä pitäis saada niin. What? Credits. Top 5 fini katon, Sergio on mun isä. Mutta John Deere, peak-peli. Peak-peli. Axel ja Partla Creator Urta Kill. YouTube player, thank you for playing. Kiitti John Deere. Eikö ole hyvä siis? Peak.